Hyvää huomenta kaikille ja se olis uusi aamu ja uudet kujet. Oi ja vähän väsyttää. Meni vähän myöhempään nukkuun, tuli katsottu yks leffa ja aamulla kello on 7 ja nyt lähdetään duuniin. Työpäivä taas koittaa. Aha, Helsingissä alkaa vähän paistaa aurinko. Eihän siinä hittoakaan. Hyvä näin, se kivalla duunis, jos olis pirtsakka kiva päivä. Fiilis on parempi, kun tulis vettä. Kyllä ne on luvannut vettä vissiin, että saa nähdä mitä sen. Sitten koska tulee sitä vodaa. Oi joo, lähtis töihin ja hakis duuniautoon ja lähtis tekemään hommia. Oi että, mut ei, kaikki oikein hyvää tiistaita ja tätäkin viikkoa teille katsojille sinne ruudun toiselle puolelle. Tsemppiin kaikille tähän päivään. Sekä itsestäni huolta ja läheisistä ja ihan kaikista. Oh. Ei mitään, mä lähden duuniin tässä ja tsemiin kaikille! Palataan astioille. Moro!